Vuosina 2009-2012 Suomessa tutkittiin harvinaisten maametallien potentiaalia. Lupaavimmat Rare Earth Elements -lähdealueet hahmoteltiin olemassa olevan tiedon ja muutamien uraauurtavien kenttätutkimusten perusteella. Tässä videossa selvitetään, että muun muassa miksi nämä Rare Earth Elementit eli REE:t, harvinaiset maametallit, joita on tunnettu jo 1700-luvulta lähtien, eivät itse asiassa olekaan harvinaisia. Entä millaisia harvinaisia maametalleja Suomesta löytyy, mihin niitä tarvitaan ja kannattaisiko niitä kaivaa esiin? Tervetuloa VicSigns-kanavalle. Kiitos, että valitsit just tämän videon. Harvinaisiksi maametalleiksi kutsutaan erikoismetallien ryhmää, jossa on yhteensä 17 ainetta. Ja nämä ovat jaksollisen taulukon 15 lantanidia sekä skandium ja yttrium. Lantanidit-nimitys on peräisin kreikan kielen sanasta lanthane, joka tarkoittaa itse asiassa pakoilua tai piilossa olemista. Harvinaiset maametallielementit ovat välttämättömiä muun muassa matkapuhelimissa, tietokoneiden kiintolevyissä, sähkö- ja hybridiajoneuvoissa, taulunäytöissä ja TV:ssä. Ja niiden avulla mahdollistetaan myöskin merkittäviä puolustussovelluksia, kuten vaikkapa ohjausjärjestelmiä, lasereita, tutka- sekä kaikuluotaimia. Lyhyt historian tutustuminen osoittaa, että näillä harvinaisilla maametalleilla on itse asiassa skandinaavinen alkuperä. Ensimmäinen harvinainen maametalli yttrium löydettiin louhoksesta Ytterbyn kylän läheltä Ruotsista 1700-luvun loppupuolella. Musta erikoinen mineraali lähetettiin sitten tutkittavaksi suomalaiselle kemistille. Johan Gadolin nimesi tämän mineraalin ytterbiiteksi ja sen nimi sitten myöhemmin vaihdettiin hänen mukaansa gadoliniitiksi. Toisen harvinaisen maametallin seriumin löysivät vuonna 1803 ruotsalaiset kemistit Jöns Jakob Berzelius sekä Wilhelm Hisinger. Ja ei kahta ilman kolmatta, eli esimerkkiä skandinaavista alkuperästä. Harvinaisen maametallin nimeltään lantaanin löysi vuonna 1839 ruotsalainen kemisti Carl Gustav Mosander, joka erotti sen seriumista. Mosander löysi myös kaksi muuta harvinaista maametallia, eli erbiumin ja terbiumin. Eli vaikka tämä lähtölaukaus näiden harvinaisten maametallien löytämisille on otettu täällä kylmässä Pohjolassa jo parisataa vuotta sitten, niin niillä oli pitkän aikaa aika rajalliset käyttötarkoitukset ja myöskin markkinat. Niitä ei oikeastaan pidetty taloudellisesti kannattavina. Niiden erottaminen toisistaan ja muista epäpuhtauksista vaati myös monimutkaisia prosesseja, joita ei ollut löytöhetkellä edes olemassa. Harvinaisten maametallien kysyntää alkoi olla vasta 1900-luvun loppupuolelle tultaessa. No millaisia esimerkkejä harvinaisten maametallien käytöstä on? Tässä viisi poimintaa. Neodyymiä käytetään voimakkaiden magneettien valmistukseen. Nämä ovat olennaisia osia sähkömoottoreissa ja generaattoreissa. Niitä löytyy esimerkiksi sähköautoista, tuulivoimaloista ja kiintolevyistä. Neodyymimagneetit ovat yleisiä myös kuulokkeissa ja kaiuttimissa. Terbiumia käytetään vihreänä fosforina nestekirjanäytöissä ja myöskin valodiodien eli ledien valmistuksessa, mikä parantaa näyttöjen värien kirkkautta ja selkeyttä. Lisäksi terbiumia käytetään muun muassa erikoislaseissa. Dysprosiumia käytetään neodynaamimagneettien lisäaineena, mikä parantaa niiden lämmön kestävyyttä. Erityisesti korkeissa lämpötiloissa tämä on tärkeää sähkömoottoreiden ja tuuliturbiinien magneeteille. Dysprosiumia hyödynnetään myöskin ydinreaktoreissa säätötankoina. Europiumia käytetään punaisena fosforina televisioiden ja tietokoneen näytössä sekä energiatehokkaissa LED-valoissa. Europium on avainasemassa tuottamassa kirkkaat värit näyttöihin ja parantaa myöskin energiatehokkuutta valaistuksessa. Yttriumi. Sitä käytetään valkoisen valon LED-valoissa, joka on yleistynyt kotien ja julkisten tilojen valaistuksessa. Lisäksi yttriumia käytetään erilaisissa teollisissa prosesseissa ja materiaaleissa, kuten erikoislaseissa, keraamisissa suprajohteissa sekä lääketieteellisissä sovelluksissa, kuten tietyissä syöpähoitojen radioaktiivisissa isotoopeissa. Vuonna 1993 38% maailman Rare Earth Elements -tuotannosta oli Kiinassa, 33% Yhdysvalloissa, 12% Australiassa, Malesiassa ja Intiassa kummassakin 5%. Mutta vuonna 2011 Kiinan osuus oli jo 97%.
Harvinaisten maametallien hinnat raaka-ainemarkkinoilla ovat nousseet 2010-luvulta lähtien ja viimeisin hintapiikki nähtiin pari vuotta sitten. Ja lisäksi on erilaisia kauppapoliittisia säätöjä ja selkkauksia, jotka vaikuttavat niiden tuotantoon ja saatavuuteen. Harvinaiset maametallit voivat olla siis niin sanotusti kultaakin arvokkaampia. Mutta muistutetaan kuitenkin tässä kohtaa, että se harvinaisuus ei itse asiassa liity oikeastaan niiden esiintyvyyteen, vaan siihen vaikeuteen erottaa niitä muista aineista. Tiesitkö, että jopa Suomessa on Rare Earth Elements-esiintymä, jolla voi olla ihan käänteen tekevä vaikutus tähän REE-tilanteeseen Euroopassa? Valtionyhtiö Finnish Mineral Group, eli Suomen malmijalostus, paljasti tuossa hiljattain, että Itä-Lapissa sijaitseva Sokli sisältää fosfaatin lisäksi merkittäviä määriä harvinaisia maametalleja, esimerkiksi mangaania, vermikuliittia, niobiumia ja myöskin kuuparia. Sokli sisältää edellä mainittuja lisäksi myös hafniumia, tantaalia, zirkonia, hopeaa ja uraania. Itse asiassa tämä esiintymä voisi yhtiön mukaan tuottaa vähintään 10% kaikista harvinaista maametalleista, joita tarvitaan vuosittain kestomagneettien tuotantoon Euroopassa. Ja vielä muistuksena, nämä magneetithan on siis välttämättömiä sähköajoneuvoissa, tuuliturbiineissa, aurinkopaneeleissa, kuluttajaelektroniikassa ja puolustussovelluksissa. Sokli pystyisi tyydyttämään myös yli 20% lannoitteiden valmistuksessa tarvittavan raaka-aineen eli fosfaatin kysynnästä. Viime vuonna Sokli ja Geologian tutkimuskeskus tunnistivat mineralogisen karakterisoinnin avulla esiintymästä kaksi uutta mineraalia, hukharenkoiitin ja kordyliitin. Näitä ei ole aikaisemmin löydetty Suomesta. Sokli on siis merkittävä, mutta on näitä muitakin mahdollisia Rare Earth Elements-lähteitä. Suomessa on potentiaalisia kivilajeja harvinaisten maametallien löytymiseksi ja niitä ovat muun muassa karbonatiitti, jota Soklin lisäksi tunnetaan muun muassa Pohjanmaalla Korsnäsin alueella. On meillä myös alkalisia kiviä, Otanmäki, Lamujärvi ja Iivar sekä rapakivi, graniittia, pegmatiittia ja kaoliinipitoiset tai valkoisen saven kerrokset Itä- ja Pohjois-Suomessa on myöskin aika lupaavia. Mutta sitten mennään takaisin siihen harvinaisuuteen eli siihen vaikeuteen. Sekoittumisen ja tosiaan pienten pitoisuuksien takia on yleensä louhittava ja prosessoitava suuria määriä malmia, että saadaan edes pieni määrä näitä harvinaisia maametalleja talteen. Raaka malmin prosessointimuotoon, jota voidaan sitten käyttää magneettia ja muun tekniikan valmistuksessa, vaatii suuria määriä vettä ja huonosti säänneltynä tällainen kaivostoiminta voi tuottaa jätevesialtaita, jotka on täynnä happoja, raskasmetalleja, radioaktiivisia aineita ja ne voi vuotaa pohjaveteen. Onneksi kaivostoiminta ja käytännöt sekä myöskin valvonta on parantuneet ihan maailmanlaajuisesti ja ympäristövaikutuksia voidaan minimoida teknologiaa optimoimalla ja myöskin paremmilla turvallisuusstrategioilla. Mutta tämä on just se Rare Earth Elementsien dilemma. Niitä tarvitaan ja koko ajan tarvittaisiin enemmän, mutta ne pitäisi kaivaa esiin ja tuottaa kestävällä tavalla. Se tarkoittaa vähemmän haitallisten kemikaalien käyttöä, veden ja energiankulutuksen vähentämistä ja jätteen syntymisen minimoimista siellä louhinnassa ja käsittelyssä. Kierrätyksen ja talteenoton tehostamista ja materiaalin keräämistä käytöstä poistetusta tuotteista ja toissijaisista lähteistä, kuten elektroniikkajätteestä, rikastusjätteestä ja myös kivihiilen tuhkasta. Vaihtoehtoisten materiaalien ja tekniikkoiden kehittämistä, jotta voidaan sitten korvata ja vähentää näiden REE-metallien kysyntää eri sovelluksissa. Tärkeää on myös lisätä materiaalien toimitusketjun läpinäkyvyyttä ja monimuotoisuutta ja kehittää kansainvälistä yhteistyötä ja sääntelyä reilun ja eettisen kaupankäynnin varmistamiseksi. Kuluttajakäyttäytymisellä on myös iso merkitys ja siksi tämä REE-tuotannon ja kulutuksen ympäristö- ja sosiaaliset vaikutukset on hyvä kertoa ihmisille. Käydään läpi nopeasti myös jotakin jo olemassa olevia korvaavia materiaaleja. Muun muassa niin kutsuttu meteoriittimagneetit, jotka muodostuu luonnollisesta raudan ja nikkelin seoksesta. Raudasta ja typestä valmistetut rautanitriidisupermagneetit sekä bauksiittijäännös. Tämä on alumiinituotannon sivutuotteena syntyvä jäämä, josta voidaan myös prosessoida rare earth-elementtejä. Voidaan toki myös kehittää teknologioita, jotka ei perustu lainkaan rare earth elementseihin, kuten kuparikäämien käyttäminen magneettien sijasta sähkömoottoreissa tai orgaanisten materiaalien käyttäminen epäorgaanisten sijasta LED:ssä. Joissakin sovelluksissa vaihtoehtoisten materiaalien suorituskyky, tehokkuus ja kestävyys
voi tietenkin olla ja voivat kuitenkin olla rare earth-elementsejä heikompia, mutta lisäämällä tutkimusta ja kehitystä voidaan todennäköisesti ylittää ainakin joitain näistä haasteista. Ja muistaa toki, että korvaaviin materiaaleihin liittyy osittain myös näitä samoja ongelmia kuin näihin alkuperäisiin. Tässä oli Big Sciencein pikainen sukellus harvinaisiin maametalleihin, joilla on kriittinen merkitys meidän tulevaisuudelle. Lisää mielenkiintoisia esimerkkejä siitä, että miten näitä mineraaleja käytetään eri teknologioissa ja prosesseissa, löytyy helposti netistä hakemalla. No entäs minkälaisia ajatuksia tämä aihe sussa herättää ja miten suhtaudut ylipäänsä näiden luonnonvarojen käyttöön tällaisissa tilanteissa? Ovatko nämä harvinaiset maametallit Suomelle hyvä vai huono juttu? Perustele kantasi ja kirjoita kommentti tuohon videon alle. Ja vielä kerran iso kiitos videon katsomisesta. Lisää mielenkiintoista tiede- ja teknologiasisältöä löydät Big Sciencein aiemmista julkaisuista. Ja jos olet kiinnostunut siitä, mitä Vaasa Innovation Centerissä tapahtuu, niin seuraa ihmeessä meitä sosiaalisessa mediassa, linkkarissa, Instagramissa tai vaikka Facebookissa, sielläkin löytyy. Jos olet siis kiinnostunut siitä, mitä kaikkea täällä tapahtuu. Nähdään siis seuraavassa videossa, moi vaan!